Muistatko sä näitä legendaarisia muumiklippejä? Tämä on mettä. No niin, ilmeisesti on. Typerä nainen. Ei siivoaminen mitään auta. Ruvetaan seurustelemaan! Hyvä mies, mitä ihmettä te teette siellä? Voi minua hömötiaista. Luulin, ettei täällä asu ketään. Äiti, miksi täti on niin paksu, paksumpi kuin isä? Minäkö paksu? Isä, he ovat ottaneet sinun metsästyskiväärisi. Eikös kivääri ole vaarallinen? Ei ole, sitä ei ole ladattu. Iskun äiti on lihava ja tyhmä ja herkkäuskoinen. Miten muumi peikko saattoi valita iskun äidin, kun minäkin olen olemassa? Jos haluat vähän lisää muumin nostalgiaa, niin käy ihmeessä tsekkaa mun uusin YouTube-video.